Mulla on tylsä. Pitäisiköhän lähteä retkelle? Tuolla on käärme näköjään. Mitä kävi tolle? Oi ei, se on prinsessa. En mä tiedä mikä prinsessa, mutta ihan sama. Syvä se. Jaa, hei, tästähän keksitään laulu. Jump Ways to Die. No ihan sama, ei laula tästä, se on ihan paska. Minusta se on hyvää. Heippa. Mulla on tylsää. Yksi ukko vaan oli tuolla alhaalla silloin kuolema. No, hei, tuollahan näkyy joku. Sitten alkaa esitys. Jump Ways to Die. So many ways to die. Bla bla bla. No niin. Tässä on joku kuollut. Varmaan käärmeen puremaan. Tai sit se pyörtyy nyt johonkin. Mä nyt ainakin lähden hiiteen. Nyt joku paperiukko tulee kynä kädessä. Ja piirtää Rainbow käsille jotain. Hänellä myrkky leviää joka puolelle vai. Kohta hänkin kuolee. Apua, auttakaa! Jump Ways to Die. So many ways to die. Noin, bla bla bla. Jaksa tätä kuulla. Mä lähden hiiteen. Mä voisin laulaa.